Niin, hyvää huomenta jokaiselle ja nyt tämä live-tilaisuus ja tässä on jotakin ajatuksia vähän tähän kerännyt ja ei niitä paljon, ei ole pitkästi, mutta jotakin haluan rohkaista teitä jokaisellekin tähän päivään. Mutta aloitan rukouksella tämä hetki. Kiitoksia on Isä, että sä näet jokaisen tämän liven kuulijan Herra ja sä tiedät heidän asiansa, Herra. Sä tiedät heidän hätähuutonsa, Herra. Sä tiedät heidän kiitoksensa ja kaikki, Herra, mitä tuolla sydämessä on, niin kiitos, Herra, että saan pyytää oikein tällekin päivälle, Herra, sinun siunaus. Ja Herra, että otamme jokainen sen ristin kantaaksemme, Herra, tänäkin päivänä, Herra. Ja sinä näet, Herra, tämän päivän, Herra, haasteet, Herra, meille. Ja sä näet, Herra, tämän päivän kulun täydellisesti, Herra, miten se menee, Herra. Ja anna meille jokaisen näkökykyä nähdä sinun tahtosi, Herra. Ja oikein, että anna meille, Herra, puhdas sydän ja puhdas mieli, Herra, seurata sinua. Ja tehdään oikein tänä päivänä, Herra, se ratkaisu uudestaan, että lähdemme seuraamaan sinua. Ja oikein itsekin pyydä, Herra, semmoista oikein syvällistä uudistumista, Herra, tässä hetkessä. Aamen. Joo, ajattelin teille hiukan puhua semmoista asiasta, että joskus kun Jumala johdattaa meitä sinne tahtonsa mukaiselle tielle ja sitten me monta kertaa pyydetään niinku siunausta siihen päivään ja me automaattisesti niinku kuvitellaan, että se siunaus on aina niinku se, että se tapahtuu, että ne on vaan pelkkiä hyviä asioita, mutta tämmöinen tilanne kuin Joosef täällä vanhassa testamentissa. Hän oli Jaakobin poika. Ja hän oli silloin vielä nuorin. Sitten oli Benjamin oli kaikista nuorin. Ja nämä veljet olivat sitten kateellisia tälle Joosefille. Ja Jumala oli häntä armoittanut semmoisella unennäköjen lahjalla. Ja sitten hän oli niinku se isänsä semmoinen suosikkilapsi. Mutta se, että miten lähti sitten se Jumalan suunnitelma toimimaan Joosefin elämässä ja se, että mihinkä hän sitten loppujen lopuksi pääsi, niin se ei olekaan niin hienoa ja että se oli monen koettelemuksen kautta varmasti Joosefkin kävi näitä, että ja haluan lukea tästä Raamatusta hiukan tähän pohjustusta tähän aiheeseen, mitä tässä yritän nyt teille kertoa. Ja tämä on ensimmäinen Mooseksen kirja ja luku 37 ja jakeesta 26. Silloin Juuda sanoi veljillensä, mitä hyötyä meillä on siitä, että surmaamme veljemme ja salaamme hänen verensä. Tulkaa, myykäämme hänet ismailaisille, mutta älköön käteemme sattuko häneen, sillä hän on meidän veljemme, meidän oma lihamme, ja hänen veljensä kuulivat häntä. Kun nyt midianilaiset kauppiat menivät siitä ohitse, vetivät veljet Joosefin ylös kaivosta, ja he myivät Joosefin 20 hopeasekelistä ismailaisille. Nämä myivät Joosefin Egyptiin. No kun miettii tätäkin tilannetta, niin mikä siihen aikaan ollut se orjan kohtalo sielläkin tuossa kulttuurissa ja tuolla, niin ei ole varmaan ollut mikään ihanteellinen tilanne, mutta se mitä haluan teille tähän lyhyesti sanoa tähän näin, niin että se kun me kuljetaan Jumalan tahdossa, se riittää ja se, että mitä olosuhteet on, niin ne voi olla minkälaiset tahansa. Joosef oli siunattu siltikin, vaikka häntä varmaan pahoinpideltiin ja vaikka minkälaisia tilanteita oli siellä, mutta kuitenkin Jumala nosti hänet sitten myöhempää, kun lukee tätä Mooseksen kirjaa, niin Egyptin hallitsijaksi siellä. Ja tämmöinen mä niinku haluan ajatuksen sen, että vaikka meidän elämä olisi tällä hetkellä minkälaisessa tilanteessa tahansa, mutta kun me luotamme vaan siihen Jumalan tahtoon ja siihen Jumalan johdatukseen, että meillä on hengellistä näkökykyä, niin kyllä Jumala vie meidät sen verran avaralle,
niistä vaikeuksista ja ahdistuksista, mutta jotkut ahdistukset vaan ihminen käy läpi ja Jumala sallii ne jotkut ahdistukset meidän käydä läpi. Mutta kuitenkin Jumalan varjeleva käsi on meidän jokaisen yläpuolella. Tämä saattaa tämä hartaus olla vähän sekava, mutta ottakaa se, mikä hyvää tässä on, ja siunausta jokaisen päivään.